Thank you.
onneksi semmoinenkin vaihtoehto, että sen saa lahjoittaa eteenpäin. Et kyllä mä niinku yleensä sit katon näistä korteista, että jos siellä oikeesti ei oo niinku semmoista, että mä tarvisin, että on joku asia mennyt rikki kotona tai jotain, mulla on niin vanhoja jotain juttuja, että mä tarvin päivitystä, mutta jos ei oo mitään semmoisia juttuja, niin ja koen turhaksi käyttää sen, niin kyllä mä mielellään silent.